Seuraavaksi me harjoitellaan kappale Tea testaa. Ja siinä koreografiaosuus menee näin, että ensiksi molemmat kädet menevät suoraksi sivuille. Sen jälkeen otetaan sormet tähän eteen ja samanaikaisesti jalat hyppäävät auki. Tämän jälkeen liikutaan niin, että kädet menee vuorotellen ylös ja alas. Sen jälkeen tullaan kuin juna, kaksi askelta eteenpäin. Ja tämän jälkeen osoitetaan oikealla kädellä yläviistoon ja jalka menee sivulle ja sitten vaihto. Ja tämän jälkeen tulee ylläriosuus, jossa ensin juostaan ihan hirveän kovaa. Sen jälkeen hiihdetään tosi kovaa. Ja tämän jälkeen hypellään haaraperushyppelyä tosi kovaan. Mennään musiikkiin! Tea testaa kaikki maailman ihmisiä.